Cervenkalla tosiaan 3 maalia tässä turnauksessa. Tässä ottelussa syntynyt 2 ja 2 maalia. Samoin tässä ottelussa Pruhalla ja Kovalchukilla. Hattutemppukandidaatteja siis. Oi, ja nyt sitten Arti Juhi täräyttää kupolillaan pleksin rikki. Kauhea pamaus kuului yhtäkkiä ja pleksi sirpaleina. Ja huomasiko Arti Juhi edes, että se hajosi? Rahunek häntä taklaa. Ja kuvitelkaa tuota massaa, tuota liikeenergiaa. Kyllä harvinaisen dramaattinen ääni lähtee tuosta pleksin rikkoutumisesta. Tää lasiahan nuo. Ja nyt sitten vietetään